Pitäähän sitä vappuna rillata. Täällä ne alkaa. Siinä on hapanero makkarata ja mitäs kaikkea siinä onkaan. Kapanossi hapanero. Kapanossi. Kanapossi. Kanapossi. Iivari. Kuoreton juusto. Tuommosia. Semmosia makkaroita. Minä vein tämän kauppakassi. Kauppakassi. Tuletko sinäkin nyt sisälle kuitenkin? No, joo. No, pitäähän sitä vappunua pienet grillaukset tehdä ja näin. Joo, kyllä se maanantaihin männöä sitten, niin maanantaina haettaa vene, että ne viikonloppuna nyt tarrottaa sen. Vähän vedoksia tehneet tarrottavat sen ja pitää olla sitten lämpimässä vuorokaassa siinä, että teipit tarttuu kunnolla, niin maanantaina minä sitten. Eiköhän se maanantaina avovesikaan sitten käännysty ja näin, ja oon nähnyt. Minä tiedän suurin piirtein nyt, minkä näköinen sitä tullosi. Oon nähnyt, niin ai. Minä sanon, että ei tule toista samanlaista venettä vasta. Tullaan nimittäin sen verran hienot setit, että huhhuu. Ja vielä kerran huhhuu. Mutta sitten näette, jännityksellä saatte odottaa, minkälainen systeemi sitä tulee, mutta hieno on, sen voi sanoa. Mutta ei tässä mitään. Laitetaan tuossa rillit, makkarat, ootellaan ja sitten vähän syödään. Vähän on ollut tämmönen vilipono ilma, sehän on luvannut johonkin vähän suon meluntakki, eikä tuo tännekin on luvannut, mutta vähän on viilentynyt tuo keli tässä. Mutta ei ole ollut yhtä kesäinen keli kuin tähän asti. Ja näin ikäästi. Siellähän on jotkut varmaan väärinkäsittäneet, kun välillä tullaan semmoisia kommentteja just, että miksi näet auta vaimoja hevostallille plää, että miksi nää kuvaat, niin jotkut on ihan pihalla. Ihan pihalla näistä asioista, että nimenomaan tuo vaimo, niin sehän haluaa, että minä kuvun sille niitä juttuja näin, niin näin ja touhua, niin siis eihän, jos mulla on siinä niin paljon hommaa, niin enhän minä kuvua silloin, mutta vaimo aina sanoo, että pistähän kamera pieleen. Vaimo sanoo, en minä, vaimo. Niin jotkut on käsittänyt sen väärin, että väärin tämän koko homma, että tämä on jotain niin semmoista, että minä kuvaan vaan ja sitten se kuvaushetkikin, niin se on niin pieni. Se on aika pikkunen räklänpaskan koko, nytkin kun minä kuvon niin tästä koko päivästä. Tämä video, kun minä kuvon tässä, niin se on pieni osa tästä päivästä. Se ei tarkoita sitä, että minä olen koko päivän kamera käessä. Minä en jaksa selittää vittu. Mä en jaksa vittu enää selittää. Kun periaatteessahan se menee niin, että oikeastihan se menee niin, että mulla nyt on ihan vitun samaa, mitä kukkin luulee. Näinhän se pitäisi mennä, oikeesti. Eihän se mitään vittua minä selitä. Eemi on täällä Aato hommissa. Näin. Kohta otetaan. Käypäs kahtomassa, että onko se makkarat siellä. Mitä vähän kielellä tuossa. Mitä? No. Makkaroita on, kato. Tulko? Mulla on kahtoma. Mitä se tuo isi tippi? Herranen aika, teillä on makkarat kohdassa. Makkarat. Äiti laittoi ne siihen. Äiti. Mitä sä oot laittanut tuon? Eliami nukkuu, niin matot oot laittanut tuonne pian. Eliami. Lapsen vaan on pelkkä nyt matot laittamassa. Toinen nukkuu, niin matot laittanut. Tyhjä vaan on ollut, että siinä on.
Ei hyvää päivää. Ei hyvää päivää. Nyt pitäis mummona kautta pittu niskapersoottella pusikko. Mummona kautta niskapersoottella pusikko. Mummo laittanu vittu pakkana matoota lasten vuodon pian. Pakkanen matoon lapsen pian. Ai. Ai. Ei se varmaan pahastunut siitä, kun se nukkuu. Ei se pahastunut, kun tuota... Mutta ei mitään, pikkuhiljaa tästä. Pikkuhiljaa, annapa sitä kiinni tuo haarukka ja... Mitä? Ai haarukka, nyt naisen tehtävä on naisen tehtävä. Ai haarukka ja lautana ja kaikki pelit ja pensselit. Miten haarukka ja pelit ja reisselit? Joo. Mutta ei mitään. Lopetellaan pikkuhiljaa näihin kuvia ja tunnelmaan. Ai.